Moi kaikki! Mä ajattelin ruveta kuvaamaan MST-videoita ja mun vieressä on Nappi. Hei! Mä näytän vielä tästä sen käyttäjän. Tässä. Ja seuratkaa Napin YouTube-käyttäjää nimellä Nappi, eli 3 i:tä. Vedän vielä tonne alas sen nimen. Ja mä käyn kattoo, jos musta on lahjoja. Nappi. Jee! Kiitos! Tässä. Mä kyllä näytin sen äsken tossa. Ei se haittaa. Kiitos! Ja mä voisin nyt vähän kerätä ässeitä. Tarkoisia. Todellakin. Oli varmaan. Joo. Mä kyllä vaihan nää vaatteet tässä. Meillä vähän pärisee. Joo. Ei kannata ihmetellä. Kauhean värinä täällä menossa. Joo. Otetaan nyt tällaista. Mikä se ääni on? Kova meno. Joo. Oo. Mä laitan ne, mitkä mulla oli äsken. Ois mun tää? Joo. Ja siis mä oon tehnyt mun kanavalle tuon Marianan kanssa yhden yhteisvideon, jossa me ei hirveästi puhuttu, koska se oli melkein mun eka video. Mä oon ottanut nää tarkoin sitten täältä. Oo. Täällä on näitä. Ai mun jalka. Pikkasen laki, mutta ei se haittaa. Ei se hämää. Niin kuin Miss Nappi sanoo. Okei, mä pilasin jo varmaan tämän videon. Ei se hämää. Akvart-hiljaisuus. Ei oikein tiedä mitä vois sanoa. Ketään vasta ekaa. Video on tämmönen lörpäkkä. Lörpäkkä. En tiedä. Eli osa suomen sanoja. Joo. Mut me voitais nyt lopettaa tää video tähän. Joten moikka! Moikka!